is a crime. Then let me be guilty. Oh!
Huh? Okay, see you last one. See that? What? Hey, listen. Kempi. Nähdään vittu toisella puolella. Jos tuolla, niin kuolla yhä. Tää on se tapa, millä mä haluaisinkin lähteä. Ha! Ai saatana! Milloin vittu se laittaa tän menee? Ayia! Ayia! Ayia fucking Napa! Saatana! Ça, c'est mon corps. Regarde, observe la vue. Observe la vue.